Kävin suihkussa ja söin ja täällä on myös eilisiltana isoveli Perttu. Kävi huoneessa kylässä, söi mun pistaasipähkinät. Se jätti yhden, armeliaasti yhden, jota se ei saanut auki. Sen lisäksi se söi mun Englannista lahjaksi saadut Love Hearts -karkit. Love Hearts. Ja jätti 2 tähän. Grow up, you win. Joo. Kutsu partilaat esittelyyn, koska kukapa ei tarvitse tuoksukynttilöitä. Tintti, koska mä en oo ikinä lukenut Tinttiä. Ehkä on aika. Se oli lauantai. Samana aamuna olin käynyt isän kanssa tekemässä rankoja hakkeeksi. Ja mä olin siitä mustelmilla. Sen jälkeen menin Riikan kanssa Dyyniin baariin. Ja siellä on siis 3 tanssitankoa. Ja alakerrassa Riikka esitteli mulle, miten tankotanssi tapahtuu. Ja mä tein perässä ja mä päädyin ihan täysin ruhjeille ja mustelmille. Mä laskin 31 mustelmaa. Se oli rankkaa. Ei mulla ollut huono olo. En mä ollut sekaisin. Täällä on hieroglyfin verhot. Egyptiläistyyliset. Mä inhoon niitä. Mutta ne on paksut ja niillä saa peitettyä kesäisen auringonpaisteen yöllä. Koska yöllä mä en sitä kaipaa. Isoveli vei mun auton, sen oma hajos. Mulla ei ollut autoa, mun pitänyt pyörällä, mutta ei se 20 minsaa polkaise. Ja nyt oli kaunis päivä. Lämmintä, tuuli kevyesti, vähän pilviä. Mä oon koittanut lopettaa tärkkelyksen, jauhojen, perunan, riisin, maissin syömisen ja sokerin syömisen. Mutta minä söin burriton ja ranskan perunoita. Ja sen jälkeen me syötiin jäätelöä. Se oli ainut ateria, mitä mä söin sinä päivänä. Mä olin ihan täynnä. Mä olin niinku ne käärmeet, mitkä hotkaisee jonkun yhden antiloopin ja sit ne sulattelee sitä kuukauden. Mun eilinen päivä oli sellainen. Ja se oli vielä kallista jäätelöä. Spice Ice 5,20. Rappio elämää. Mun roskapussi haisee Simalta. Siellä on ainakin viikon vanhoja sitruunankuoria. Mä oon alkanut käymään.